Tänään testataan Bond pikasähköpyöriä. Hyvää huomenta Helsingistä. Bond Mobility kysyy, että haluanko kokeilla heidän sähköpyöriänsä ja tuomarilta miksipä ei, kun kerran Helsingissä olen. Tää ei siis ole mikään sponsoroitu video, mutta käydään kokeilemaan, kun veikkaan, että se monia kiinnostaa, että minkälainen on tää paljon otsikoissakin näkynyt pikasähköpyörä. Tuossa näyttäisi tuossa rautatieaseman edessä olevan yksi pyörä, akkuakin 84 rossaa, niin varataan se. Eli nämä Bondin pyöräthän ei ole mitään perus sähköavusteisia eikä edes moottorilla varustettuja polkupyöriä, joka on se toinen lain tuntema termi sellaiselle vehkeelle, joka kulkee niin kuin polkemattakin, mutta maksimissaan sen 25 kilometriä tunnissa. Nämä pyörät kun kulkee 45, niin nämä on niin kuin lakiteknisesti mopoja. Ja koska ne pyörät on ulkonäöstään huolimatta niin mopoja, niin niillä ajetaan siellä, missä mopolla saa ajaa, eli ei pyöräteillä, ellei siinä ole lisäkilpeitä sallittu mopoilla, vaan ajoradalla lähtökohtaisesti ja kypäräpakko niin kuin mopollakin. Ja ajo-oikeus tietysti pitää olla ajokortti, mikä oikeuttaa mopoon. Ja liikennevakuutettuja vehkeitähän nämä on. Tässä tapauksessa tietysti Bond Mobility hoitaa sen puolen. No niin, siinähän se on. Kypärä siis tulee pyörän mukana, ei tarvitse omaa. Ja on ihan siistin oloinen kypäräkin vielä. Siinä taisi muuten tehtyä liikennerike. Oli moottoriajoneuvolla ajo kielletty ja tämähän on mopo. Pyöränähän tää on sveitsiläisen Stromerin ST1X. Erittäin laadukkaan pyörään maineessahan Stromeri on sveitsiläinen merkki kun on ja siltä se tosiaan tuntuu erittäin jämäkkä ajaa. Moottorina on takanavassa Stromer Gyro Drive 500 wattinen napamoottori. Vääntöä löytyy 35 Nm. Se kyllä tuntuu todella tymäkältä. Tietysti varmaan siitäkin syystä, että tästä teho on tuplaten verrattuna normaali sähköavusteiseen. Mutta tietysti onhan se muutenkin se tuntuma eri, koska se on tuolla tavallaan niin kuin välitysten jälkeen. Eikä ennen niitä niin kuin silloin, kun se moottori on tuolla keskellä. Vaihteesta on Shimano Deore 1x10 ja pysäyttimet, jarrut näyttää olevan Stromerin omat. Avustus tulee pikkasen niin kuin viiveellä. Siinä on ehkä semmoinen sekunnin viive siitä, kun sä panet kampeen ennen kuin se tulee mukaan. Ja
samalla lailla myöskin kun sä lakkaat polkemasta, niin sekunnin verran se vielä tuuppaa, että se on vähän niin kuin outo ominaisuus verrattuna noihin Shimano Bossiin, millä on enemmän ajellut. Kulkee siis avustettuna 45 km tunnissa. Ajamisesta muuta, niin liikennevirran mukanahan tässä kaupunkiliikenteessä tällä pysyy kyllä vallan mainiosti, että se ei tee heikkoukaan. Liikennevalosta lähtee kuin hauki rannasta. Mutta kyllähän sen tarkkana tietysti täytyy olla, että pyörän sitten kanssa saa pysähtyä silloin kun tarvitsee. Jarrut on kyllä hyvinkin ajan tasalla, että painava ja tehokas pyörä, niin tietysti täytyy olla tehokkaat jarrutkin. Vähän pienikokoinen runko tää ehkä mulle on. Tää on 17-tuumainen. Varmaan ne on kaikki samankokoisia. Satulla säätyy tällä hissitolppa-tyyppisesti, että sillä se nyt sitten saa ajettavaksi. Muuten varastukseen kuuluu luonnollisesti valot niin kuin sähköpyörissä on tapana ja tavarakori. 25 kiloa on kuormauskapasiteetti sille ilmoitettu, että saa sitten repun taikka muun kulkemaan kyllä hyvin mukana. Järjestelmässä tosiaan tietysti GPS-paikannukset ja muut ja lukkoon tää menee itsestään kun tää on käyttämättä hetken, että sitten se täytyy tuolla appilla uudestaan aukasta. Näitä pyöriähän on siis vaan täällä Helsingissä ja tässä on semmoinen geofence-alue, että näitä pystyy siis palauttaa vaan ihan kantakaupungin alueelle, että tässä nyt tästä Vanhankaupunkilahdelle toiselle puolelle kun mennään, Viikissä ei enää ole tätä aluetta eikä sitten Lauttasaaressa eikä Pasilan pohjoispuolella, että aika pieni loppujen lopuksi. Toki tällä saa pyöräillä ihan missä vaan, mutta se pitää sitten aina palauttaa sinne geofence-alueelle. Niin, päästiin Pasilaan. Ollaan ihan siis tämän geofence-alueen rajalla, mihinkä tän ylipäätään voi jättää. Mitään halpaa hommahan tää ei oo, eli euro lähtömaksu ja sitten ajamisesta niin 10 senttiä minuutilta plus eurokilometri, että pitäisin kalliina. Varsinkin tämmöisellä alueella, missä niin julkisella pääsee ja raitsikaverkon alueella, missä tämä geofence nyt justiin on, niin tuntuu, että kilpailu on kyllä aika kovaa. Toki tällä nyt pääsee sitten ovelta ovelle, mutta että aika näyttää löytyykö näille tällä hinnoittelulla, tällä konseptilla käyttöä. Mitä itse tuumaat? Olisiko Bond pikasähköpyörälle sulla käyttöä? Matkahan näillä taittuu nopeasti, siitä ei pääse mihinkään. Vai valkaako enemmän vaikka tommosen perinteisen kaupunkipyörän? Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Heikoin lenkki tässäkin hommassa on toi appi. Siihen on kuulemma tulossa uusi versio ja syystäkin, koska tuossa rekisteröintivaiheessakin niin mun tietoni ei ollut välittynyt se palvelimelle. Se ei antanut mun aloittaa matkaa ennen kuin sitten asiakaspalvelun kautta ja muuta. Että vähän tämmöistä säätämistä tuo appipuolella, mutta muuten ihan toimiva konsepti.